sinne. Miten vittu tuo on mennyt? Häh? Kyllä siinä on Jaakob ja Eesan kalasaalis. Häh? Niin. Kalaa on niinkö ennen van. Tääpäs kyllä, että nyt lähdetään mapaan kahaa. Vittu tota pittu suunnata tästä, että ensimmäinen pätkä. Häh? Tuo maahankin välillä, kato tietenkin. No vittu, niitähän on maassa enemmän kuin verkos. Häh? Tää kattoo tulla aatikko. Ohto vaatilaisen saatanaa yksilöä.